Hän Koski RMSR-rallitiimin Mazda on tuo hänen ajokkinsa ja kolme kierrosta siellä läppärätetään sitten menemään ja vauhdikkaasti lähtee sieltä numero 5. Eli ykköspaikalla ja näin tullaan sieltä takasuoraan kolmea kierrosta ajetaan sitten edelleen, eli kolmella varvilla mennään. Ykköspaikka vaihtaa omistajaa sieltä, eli ykkönen, kakkonen siinä vai vaihtaako? Rinnakkain tullaan. Nyt ollaan kyllä kuoleman paikalla siinä. Eli kyllä autio pitää vielä tuota ykköspaikkaa siinä hallussa, eli autio ykkösenä. Mutta siinä kävi kyllä jakava tärjestä. Tämä on pitkäinen reisi GTI-pökäleillä, niin jo rinnalla lenkille lähtee sieltä numero 7 kyllä mun patteri Mersulla on siinä lisälenkillä myöskin. Ja nyt tullaan rinnakkain. Tuossa on nyt ahdasta, kuttia. Nyt siellä sitten Penkka tulee vastaan, nyt en kyllä näe numeroa, mutta kun katto näkyy sieltä, eli kun tuolta lisälenkiltä tullaan, niin siinä kyllä nyt sitten skarppina täytyy olla lisälenkiltä tuli ja ei saa tietysti häiritä toista siinä, eikä estää toisen menoa, mutta toisaalta taas sitten pitää myöskin sen, joka tulee tuota varsinaista latua pitkin hiihtelee sieltä, niin katsoo vähän, että minkälainen tuo tilanne tuossa on. Viimeistä kierrosta ajetaan ja tosiaan niin kaikki sitten, no nyt siellä on lisälenkille mennessä 5-8 pikkusen lisälenkin kohta unohtui siinä, eli Jonna Ekman Helsinki-paukkusiilaina siilillä on siinä pääsiirryti tuosta penkasta kuitenkin, eli siinä meni pikkusen pitkäksi tuo lisälenkille meno. Rata on hyvässä kunnossa sinänsä, että tämä on maalle jäädytetty. Tämä on jo yhden kisan kestänyt ja lisää vettä, niin hommahan on hanskassa ja hanskat naulassa, kun sieltä nyt sitten numero 5 Virpi Autio Äänekoski ykkösenä, sitten numero 7 on siinä kakkospaikalla. Sari Kärkkäinen, nämähän on viime vuoden menestyksen mukaisia numeroita. Sitten numero 200 on siinä seuraavana tulossa, eli Jäkälä tänne Otava Mikkeli Romu Riisin GTI. Lupa lähteä ja kyllä sieltä rikkomaton rintama kalustoa lähtee tuosta keskeltä lähtöön. Saa vähän kyytiä sitten tuolta Penkasta. Penkas on hienosti punaisella maalilla tehnyt tuollaiset huomiomerkit, että tietää mihin päin se rata lähtee. Ja vielä kun olisi nuoli, että tuonne se menee, niin silloinhan se helpottaisi hommaa kummasti. No ei mitään, näin tullaan sieltä nyt sitten tavarikkokaaretta. Kolme kierrostahan tässä ajetaan ja lisälenkki käydään sitten. Ja kyllä sieltä Kallioniemen Susanna tuo tuota letkaa sitten numero 2 on siinä kakkospaikalla nuorella Levantaria ja lisälenkki Mazdalla menee tuonne lisälenkille, eli näin siinä tosiaan sitten tässä toisessa leidien kolmesta alkuerälähdöstä tuo tilanne edistyy ja kehittyy ja kumpikaan ykkös-kakkospaikalla ajavista ei ole vielä lisälenkille käynyt, mitenkä se lisälenkkiä ajanut, että katsotaan nyt sitten miten tuo homma menee. Tuo lisälenkki, se on semmoinen hyvä, taktisesti hyvä homma nyt jarrua sillä lailla, että meneekö Kallioniemi lisälenkille. Menee ja sinne perään painaa sitten numero 2 Noora Savela myöskin lisälenkille. Ja 7-1 yrittää ennättää sinne, heittää kladissa tuonne lisälenkille. Ajokkinsa, eli nyt on siinä tuo kärki.
äkillisäädettynä hoitanut. Ykkönen, kakkonenhan pääsee tosiaan suoraan tuonne semifinaaleihin ohi keräilyiden ja last call ja sitten tuonne semifinaalitaistelu. Ruutulippu sieltä kaivetaan taas esille, eli Kallioniemen Susanna saa siitä ruutulipun. Ykkösenä, kakkosena on siellä Noora Savela. Nämä kaksi nyt suoraan tästä sitten semifinaaliin sitten. Muut lähtevät hakemaan tuolta muista lähdöistä lähinnä. No niin, näin punainen sammuu. Sieltä mennään. Renludi Johanna lähtee piikkiin. Painaa todella hienosti tuohon ensimmäiseen kaarteeseen. Hyvin on karjalaisen hinnakin lähdössä sieltä ulkoa. Reisimattomusta oranssi mandaliinilla. Eli näin tullaan sieltä nyt sitten tuolta takasuoraan. Autot häviävät tuon korkean lumipenkan taakse ja siellä tuntuu ohitustakin yrittävän. 85, kun siinä yritti Hennasta päästä ohi, mutta että jotta koska kun kärki tulee sieltä ja Johannahan sieltä tuo tuota letkaa tosi tyylikkään näköisesti ja pakkikonnetta sieltä tiukasti mukana Heikkilän Jalta siinä kakkosena. Kausijärvi Countryside Racing laina autoontuu, hänen ajokkinsa menee lisälenkille nyt tässä vaiheessa, lisälenkille numero 85 myöskin, tai Mustonen Mikkeli Seimessä ja Riisimattomusta ollaan mandaliinilla, eli on siellä lisälenkillä menossa ja ykköspaikalla Johanna tuo letkaa. Johannalla on tuo lisälenkki nyt ajamatta, mutta hänellä on kyllä nyt sen verran vakuuttava kaula, että vaikka turruttelee hissuntissun vaapulavissun tuon lisälenkin, niin ei härään päivää niin sanotusti. No, joka tapauksessa nyt pitäisi se lisälenkki siitä taittaa ja sinnehän Johanna siitä lähtee ja hyvin taipuu lisälenkille. Ja sitten numero 9 sieltä Hanna Suikkari ja Hanna on jo lisälenkki ilmeisesti ajanutkin, mutta sitten 19 Hollolla Seamless Racingillä on siinä nyt sitten Seamless Racingin leidi menee lisälenkille ja Henna menee, karjalaisen Henna siinä myöskin sitten lisälenkille, eli näin on siinä sitten lisälenkit hoideltu ja Johanna tuo tuota letkaa tuolla varikkokaarteessa ykkösenä, eli on nyt siitä menossa suoraan sitten tuonne semifinaalitaisteluun ja ruutulippu heiluu ja sitten tulee kakkosena sieltä numero 9. Se oli kyllä numero 9 on siinä tulossa Hanna Suikkari Hausjärvi Countryside Racing Line autolla nämä kaksi semifinaaliin. Sammuu lupa lähteä, kytkin ylös kun rotan nakki, sitten lähdetään pakenemaan paikalta ja kärätään lähtee sieltä nyt sitten todella hienosti otalla Mikkelin lopun reisin kenteen. Iso käleillä on menossa Mersu on siinä kakkosta, mutta sitten lähtee ulkoa kiertämään sieltä 7-1 Pikku Myy Espoo RK Racing Team Volvolla ja nousee tuonne kakkospaikalle. Kyllä, löytää sieltä isosta Volvosta pitkää puuta uuniin ja lähtee hakemaan sieltä sitten kakkospaikkaa ja sitä kautta jatkopaikkaa, jos kakkosena sitten ruutulipulle kolmen kierroksen jälkeen tulee. Nyt pitää vaan muistaa tuo lisälenkki, ettei käy sitten uupelo, niin kuin taisi tuossa jossain lähdössä käydä, että jäi lisälenkki, oliko se superreissa, niin ajamatta näin siinä kuitenkin päästetään menemään ja lähtee ulkoa hakemaan sitten sieltä numero 9 täysillä. Ja sitten mennään lisälenkille ja nyt epäonnistui vähän lisälenkille meno. Pikku Myy Volvolla joutuu vekslaamaan siitä tuolla isolla Volvolla. Oliko tuo nyt sitten vähän kohtalokas tilanne hänelle? No, se nähdään sitten kun kärki käy tuolla lisälenkillä.
koituiko tuo pieni vekslailu tuossa nyt sitten sellaiseksi asiaksi, että siinä ykkös-kakkospaikalla ei enää asiaa ole. No, se nähdään, kun sieltä nyt on Jäkälätär Otava GT-istokäljellä tulossa. Menee lisälenkille siinä hänen perässään numero 19. Lilli Hollola Seinles Racing Mattamusta oranssi numero 30. Aino Kankkunen tulee siinä. Ja sitten 7-1 Pikku Myy. Ja tosiaan Pikku Myy joutuu vekslailemaan tuossa tuon pääsuoraan edeltävän mutkan jälkeen, kun kärki on sieltä tulossa. Ykkönen, kakkonen ja tästä pääsee suoraan tuonne semeihin. Ja näin sitten siinä tilanne etenee tai muuttui siltä osin, että siellä ykkös-kakkos porukka tulossa jo ruutulipulle ja Kälätär siinä ykkösenä ja sitten numero 19 Lilli Hollola Seemies Racing Mattamusta oranssilla kakkospaikalla. Nämä kaksi menevät siitä sitten tuonne vielä tuonne semeihin suoraan. Ainen palaa. Sammu ja sitten mentiin ja sieltähän lähtee nyt 38 todella hienosti Iisavela Saari Järvi RMS-hallintiin Mattala tuosta sisältä. Hyvin lähtee myöskin Henna Karjalainen. Henna on kakkospaikalla. Kaikille tuolla menestystä. Muistan kun Suonenjoella liigafinaalissa takavuosina, niin kannustin siinä erityisen kovasti paikallista joukkuetta, niin eikö siellä joku sitten jo kritisoinut, että kaikkia pitää kannustaa ihan yhtä lailla. No, totta kai, mutta ainahan sitä nyt tietysti paikallista väriä haluaa vähän tuoda enemmän kenties esille kuin muuta väkeä. No, se on puolueellista ja sillä sipuli. 38 tuoletkaa sieltä. Iida Savela, meneekö lisälenkille tässä vaiheessa? Ei mene. Karjalainen siinä ei mene lisälenkille. Lisälenkille menee numero 8. Elikkä Nevalainen Järvelä Black Edition Racing Team Pertti ottaa tuon lisälenkin tuossa nyt tässä vaiheessa pois ja hänen perässään meni sitten lisälenkille myöskin tuo Sio, se oli niin hetkinen numero 8han se oli. 5-8, joo, eli Ekmanin Jonna taisi olla, joka sinne meni. No, joka tapauksessa niin näin sieltä kärki tulossa ja nyt sitten lisälenkkiä. Ja näin 3-8 Iida Savela lisälenkille ja lisälenkille 5-5 Henna Karjalainen. Ja nyt sitten lähtee hakemaan 8 siinä kyllä melkoista vauhtia Viranevalainen Järvellä tuolla Black Edition Team Pertillä ja ennättää ja on tehnyt lisälenkki ennättää ennen Karjalaista. Mennään tuonne ja mennään tuo lisälenkki tuossa aikaa, että hän siirtyy sitten numero 8 Viranevalainen tuonne kakkospaikalle. No niin, näin siinä homma eteni ja jostain tippuu kärpäsiäkin, mikä ihmeen elukka. No, ei se nyt norsua isompi ollut kuitenkaan. 38 Iida Savela ja sitten numero 8 Meranevalainen ykkös-kakkospaikalla suoraan semifinaaliin. No niin, näin sieltä taas tullaan sitten ja hyvin lähtee nyt siitä sitten Pieksämäinen Leidi Henna irti, mutta sisältä työttyy sitten väkisin Aino Kankkunen. Tuonne väliin ja putosi kolmanneksi. Nyt vaan pitää siitä sitten syödä yksi leidi edestä pois, että päästään sitten omassa eteenpäin. Ja lisää lenkkiä tässä tulee sitten mukaan. Ja nyt taidettiin ajaa sitten 2 kierrosta ilmeisestikin mentiin jo. Eli näin se vaan
taisi siinä olla, kun toinen kierros on siinä alkamassa ja näin sieltä kolmikymppinen Aino Kankkunen ykköspaikalla, sitten Seiska Ykkönen eli Pikkumyy, ja Pikkumyy lähtee nyt lisäleikkille ja ihan taktisesti tehty, eli hän putoaa nyt peräänpitäjäksi. Tuliko siinä nyt sitten karjalaisen Hennalle sauma? Viimeinen kierros sieltä nyt on alkamassa sitten, eli tuliko siinä nyt sauma sitten, kun hän kasvattaa tuota kaulaa tuohon Pikkumyyn. Nyt on siinä ja siinä. Nyt tuo ei vielä ihan taitas riittää. Siinä Pikkumyy pääsee nousemaan kenties. No, katsotaan. Ei ruveta spekuloimaan sekundäärisillä argumenteilla. Elikkä näin siellä. Nyt lähtee Henna lisäleikkille. Ja nyt Henna Latka lähtää lisäleikkillä. Sieltä pääsee Pikkumyyn. Se on muuten siinä ja siinä, että pikkusen kois ja nyt jää sitten penkkaa 5-8 lisää lenkillä. Elikkä Jonna Ekman Helsinki tuolta isolta kirkolta paukkutiim lainasiilillä penkkaan tuossa lisää lenkillä. Eli lisää lenkin alussa ja siihen se penkkaan sitten luksahti tuo ajokki, kun ruutulippu heiluu ja kolmikymppinen Aino Kankkunen ja Seiska Ykkönen Pikkumyy tästä sitten leivien last callista tuonne semifinaalitaisteluun. RMS Rally Team Mazda numero 200 ja Kälätär Otava Mikkeli Romu Racing GTI Pökälin numero 8 Ratilalainen Järvelä Plätinissä Racing Team ihan tahattomasti toki, eli se oli nyt, oliko Jäkälätär, joka on meni tuonne penkkaan ja sai ihan tahattomasti toki pienen pusun, mutta näin se vaan sitten homma etenee, kun sieltä nyt tullaan sitten jo kärjen osalta. Ja rata on kestänyt yllättävän hyvin, toivottavasti loppuun saakka. Numero 2 Noora Savala saa sieltä. Mastalla on siinä ykköspaikalla sitten numero 5. Ja on kakkosen yhälenkille tässä vaiheessa. Numero 3 on Kasi muuten Tyran Hemalainen sitten, joka siinä loppupelissä meni, eli sitten tosiaan kuplanumerotoista ei ole peitetty. No, siitä kirjaimestahan tietysti näkee, L tarkoittaa latyä, ei kun leiviä, ja V tarkoittaa sitten vetaria. No, joka tapauksessa niin näin tullaan, että pitää sieltä sitten lisälenkki hoitua tuolla Noora Savelalla lähtee lisälenkille tässä vaiheessa sitten sieltä Lady 8. Mira Nevalainen Järvelä Black Edition Racing Team. Pertti menee lisälenkille. Ellun Johanna menee tässä vaiheessa lisälenkille numero 1. Mastalla jatkaa sitä menoansa ja kyllä, 8 jää sieltä Mira Nevalainen Järvelä tuonne penkkalle tuossa lisää lenkillä ja se tietää nyt sitten nousee kolmanneksi tässä vaiheessa, eli kiinni B-finaali paikassa. Näin ruutulippu heiluu A-finaaliin Noora Savela. A-finaaliin myöskin numero 5 Virpi Aitio, sitten B-finaaliin numero 4 Johanna Rellun, ja sitten sieltä tulee 7-1 Pikkumyy myöskin B-finaaliin, ja sitten kaksi seuraavaa menee tuonne C-finaaliin. Punainen.
sammuu menoksi. Lähtee sieltä. Susanna, Kallioniemen Susanna tuolla syytettä. Elikkä näin tosiaan siinä nyt sitten tullaan tuon Susannan johdolla ja sitten siellä Pieksämäen värit Sari Kärkkäinen kakkospaikallahan Racing Team Mondeo tuo hänen ajokkinsa. Elikkä siellä on tuon sitten Pieksämäki vihreä valkoinen ajokki ja Sari laskee siinä kakkospaikalla tyylikkäästi. Sitten numero 9 on siellä kolmantena Hanna Tuikkarin ja jäsenä numero 3 Henna siitä lisälenkille, eli näin siinä lisälenkki sitten hoidettu. Ja nyt siellä alkaa sitten Kardaaneiden semifinaalien porukat tulla tuonne lähtöpaikalle, että näin se homma siinä etenee. Hienosti kulkee kyllä tuo Susannan ajokki siinä ja nätisti ihan sitä myöskin vie. Nyt menee Susanna lisää lenkille, sitten menee siinä Kärkkäisen Sari lisää lenkille, sitten siinä menee myöskin 19 Villi-Hollolasta lisää lenkille. Lähtösi on käynyt lisää lenkillä, kyllä. Elikkä tyyppä vaille. Se oli ihan siinä niin sanotusti huulilla, mutta ei mennyt kuitenkaan sitten ohi. Se oli ihan, että tästä kulmasta kun katsoi, niin näytti, että ennätetään, mutta silmä on mikä on, eli valehtelee sitten silleen sopivasti. No joka tapauksessa niin näin siellä nyt sitten ruutulippu odottaa Kallioniemen Susannaa A-finaaliin. A-finaaliin myöskin numero 7, eli Kärkkäisen Sari sitten B-finaaliin numero 9. Hanna Suikkari ja numero... Punainen sammuu ja sitten liikkeelle ja... 3.8 syöksyy sieltä Iida Savela-Saarijärvi RMS Rally Team matkalla, mutta Henna tulee sieltä ulkoa ja on kankkoja. Henna tulee Pekkalle. Tullaan nyt saa sitten ykkös-kakkospaikka ja sillä sipuli ja tosiaan 3 kierrosta nyt taidettiin sitten kuitenkin ajella vai ajettiinko 4. No se on sitten toinen juttu, kun tuossa jossain vaiheessa sain tiedon, että finaaleissa mentäisi sitten yksi enemmän, mutta oliko se vaan A-finaalissa? No se selviää, ei siinä mitään. Ajetaan niin kauan kuin ruutulippu heiluu, vaikka sitten huomenna aamuun asti, jos siltä tuntuu, kun Savela siinä ykköspaikalla, eli Savela ykkösenä. Ja käännellä mennä tässä vaiheessa tuonne lisälenkille. Hän pääsee sitten keskittymään tuossa lopussa niin tuohon suoritukseensa. En tiedä, se on spekulointia se ja typerää tältä tornista ylipäätänsä miettiä sitten, että miten kannattaisi tuolla toimia, kun ei itse ole siellä, mutta olisin ehkä tuossa saattanut Henna asemassa yrittää mennä tuonne lisälenkille äsken. No, en tiedä. Nyt tullaan kuitenkin siellä tyylikkäästi, nimittäin tuossa nyt tuo tilanne muuttuu, niin tuo pääsi ottamaan kiinni tuo Jäkälätär tämän porukan. Nyt kun nämä muut leidit lähtee lisälenkille, Jäkälätär on käynyt sen, hän nousee siitä ainakin 2 ohi, Elikkä... menee ohi. Menee yhden, nyt joku usko. Siinä on taas myöskin sitten tuo karjalainen. Ja sitten siellä mennään pikkin penkkoja, mutta
ei tainnut kukaan jäädä sinne. Ei, kyllä sinne jäi yksi auto tuon korkean penkan taakse, hetkinen, 1, 2, 3 liikkeellä. Kyllä, joku sinne jäi. Jäi nyt miettimään syntyjä syviä. Joka tapauksessa numero 38 tuo letkaa siinä. Ja 5-5, ja Nevalaisen Mira jäi tosiaan tuonne penkkaan. No kyllä. Sammuu kytkin ylös, kun rotaan nakki, ja sitten lähdetään sieltä nyt Jarre Ludiana lähtee todella hienosti täältä sisäradalta taittaa ykkösenä tuonne tää suoran jälkeiseen kaarteeseen, saa sitä ysin kantaansa. Menossa ja siellä katot häviävät tuonne taakse. Kyllä siellä Red Ludin Johanna edelleen tulee. Ykkösenä numero 9 Hanna Suikkari on siinä kakkospaikalla. Ykkönen kakkonen hän nousee tuonne A-finaalitaisteluun. Eli nyt kun on ykkösen kakkosen sakissa, niin sehän on sitten A-finaali ja paikka tälle päivälle. Ja Johanna laskee tyylikkäästi siitä tulemaan tähän pääsuoralle, kun kakkospaikalla on edelleen siellä Hanna Suikkari. Pystyy häntä sitten Henna Karjalainen siinä härtäämään Henna-Lennon vaiheessa. Katsoilla tämä siinä ei ole kukaan edessä esimerkiksi hidastamassa nyt tuota menoa, jos pääsee tuolla ketterällä autolla raapasemaan tuon lisälenkin sitten otavan oksaan läpi. No, mene tiedä, se on jokaisen itse harkittava, että mitä tehdään, ja telemetrian käyttöhän taitaa olla kielletty. No näin mennään siinä nyt sitten Renlundin Johannan johdolla, ja meneekö Johanna lisälenkille vai joko hän ajoo sen? No, joka tapauksessa niin vai jotta ihan ohi hänellä on kuitenkin tuolta varsinaiselta ladulta tullessa niin parempi vauhti. Elikkä nyt katsotaankin sitten, että mistä päästä se kanaa pissii, kun tässä taitaa olla, oliko Johannalla vielä tuo lisälenkki ajamatta, lähtee nyt tässä vaiheessa lisälenkille, ja tuleeko siellä nyt sitten ahdasta, kun siinä lähtee lisälenkille 9, ja sitten sieltä lähtee myöskin 19 Lilli Hollolasta lisälenkille. Siinä jouduttiin ottamaan selkeästi valmiita tuolla, numero 9 Hanna Suikkari pitävät nuo A-finaalipaikat tässä vaiheessa nimissään, vai pitävätkö? Kakkospaikasta käydään melkoista vääntöä siinä nyt vielä, ja nouseeko siellä, ja Johanna tulee kuitenkin, ja kyllä se pystyy tuo 9 pitämään tuo paikan, mutta Lilli Hollolasta Seimilässä Racing Mattamusta oranssilla tuli kyllä aika lailla tappi tuntumaan niin sanotusti, eli näin. Noora Savela ykkösadalta, Saarijärvi RMS Rally Team, matsa numero 1 Susanna Kallioniemi, Jämsä Härski Racing, matsa numero 5 Virpi Altio, numero 7 Sari Kärkkäinen, numero 4 Johanna Hanna Suikkari Hausjärvi kansikaan, niin laina-auto pikkuisen pukkaa tuonne penkkaan, mutta pääsee siitä.
siitä taitavasti kyllä parantelemaan asemiaan. Ja näin tosiaan tuo Letka on siinä venynyt jo kärjen osalta. Näyttäisi siltä, että Noora Savela, Saarijärvi, RMS Rally Team Masalla pitää tuota ykköspaikkaa hallussaan. Tulee kyllä todella räväkän oloisesti sieltä. Hyvin tulee myös sitten vuodelta Sanna Kallioniin ja tähän matkalla todella hyvin huimia kuljettajattaria kyllä, ja niin kuin nähtiin tänäänkin, niin siellä ajetaan mun muissakin luokissa. Leidi on, no supereissa ei kyllä ollut, mutta taisi olla vetarissa, taisi olla myöskin sitten kardaalissa. Siellä leidikuljettaja vähintäänkin yksi mukana, kun Savelan Noora Saarijärvi RMS Rally Team Masalla pitää tuota ykköspaikkaa. Ja Kallioniemen Susanna lähtee tuolla punaisella ajokilla lisälenkille. Sinne lähtee Renlundin Jomanna myöskin lisälenkille tässä vaiheessa. Pääsee ainakin tuosta viitosesta edelleen, eli ei siinä viitonen pääse tuo numero 5 Virpi Autio Äänekoski kuittaamaan vielä tuota tilannetta, kun Savela tulee, ja onko nyt riittävästi sitten tilaa hoitaa lisälenkki. Nyt pitäisi vauhdikkaasti, no sinnehän hän taittaakin. Pääseekö sieltä nyt sitten Kallioniemen Susanna nousemaan ysi Hanna Suuttari. Suuttari menee Renlundin Johannalle, tekee hyvää. Johanna, paina. Jatkamaan tuota varsinaista latua pitkin, eli näin tuo tilanne elää. Kyllä taas nähdään, että lisälenkki, se on melkoinen syöllä tässä hommassa, kun sieltä sitten numero 2 Noora Savela ykkösenä tykkii, eli näin meinas siinä nyt sitten Kallioniemen Susannalla karata. Homma käsistä on kuitenkin kakkosena Renlundin Johanna, kolmantena, neljäntenä tulee ruutulipulle Hanna Suikkari, viidentenä numero 5 Virpi Autio, ja sitten numero 7 Sari Kärkkäinen.